Siitä voi sitten ruppea vääntelemään. Torttapa tortta. Torttuja. Siinä on nyt kilotaikinaa ja sitten täällä on jotain tällaista päärynä kinuskimarmelaadia. Niinku ihan never heard, mutta menee testiin. Ja sitten on perus luumumarmelaadi. Dronningolim. Mä osaan aina hyvin lausua näitä luultavasti ruotsalaisia tuotemerkkejä, mutta Kingerbrödikin oli kanssa Påkenilta. Mutta toi mua kyllä kiinnostaa tää. Mitäs tää? Mistäs tää on kotoisin? Mutta joo, siitä rupeaa sitten vääntää. Kyllä nyt pari pellillistä tekee, 2-3 pellillistä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Muistakaa olla kiltisti.